Haastattelussa pelinjohtaja manageri Harri Tuomikoski. Huomenna lauantaina Halli SM alkuturnaus saadaan päätökseen Pattu osalta ja sunnuntaina vielä loput kolme joukkuetta pelaa. Millä eväillä joukkue lähtee huomenna pelaamaan? Kyllä me lähdetään hymyn huulilla pelaamaan tosissaan voitosta. Ensin Kemppänettä vastaan ja sen jälkeen Sotkomoa vastaan ja rikotaan vähän perinteistä kaavaa siinä, että taas on uusi kokoonpano tiedossa huomiselle päivään, mutta että kyllä se on semmoinen ilon ja positiivisuuden kautta ja hymyn kautta lähdetään pelaamaan kuitenkin tosissaan hyvää pesistä. Onko joukkueen tavoitteena lopputurnauspaikka? No sitä ei kyllä niin pitkälle edes ajateltu, että kyllä katseet on suunnattu siihen huomisaamuun ja 9.30 Kempele peliin. Ja katsotaan sitten illalla kello 20 aikaa, että mikä on tilanne sen suhteen. Että enemmän mennään pelin kehittämiseen ja kokeilemiseen kautta? Kyllä me mennään. Se on ollut koko talven teemana tässä, että me tullaan näitä kokeiluja tekemään ja siitä linjasta me pidetään huomennakin kiinni, että siellä on semmoisia, ehkä en mä tiedä onko se yllätys, mutta Törmänen nyt tulee sitten ulkokentällä lyö nelonen hihaa, että tuota kokeiluja jatketaan. Joukkue on pelannut nyt kaksi harkkaottelua ja yhden halliottelu ja näistä on kaikista tullut voitot. Ehkä ennakko-odotuksiin nähden mennyt paremmin tämä kausi. Mikä on joukkueen hyvää vireä takana? Kyllä me on harjoiteltu hyvin ja taustalla niin kuin tietenkin se, että Törmänen tuossa on hoitanut pelinjohtajan valmentajan roolia aikaisemmin äärimmäisen hyvin. Niin kuin nuoret miehet on taas edellisvuotta vuoden vanhempia, että se siellä niin kuin taustalla on. Ja varmasti sitten uuden mausteen on myös minä tullut tähän hommaan. Että harjoitukset on ollut aikaisemmista poiketa vähän erilaisia, uskolla näin sanoa. Se tekeminen, mitä me tehdään päivittäin tai ylipäätään yhdessä kun ollaan, niin se on hyvinen erilaista. Ja kyllä se on tuonut varmasti lisää maustetta tähän. Ja pelin kehittäminen tapahtuu tällä hetkellä oikeastaan koko joukkueen kautta. Et se on niinku se tärkeä osa-alue tässä meillä. Ja varmaan sieltä ne löytyy ne perusteet, miksi me on pelattu kolme peliä vuotta. Selvä. Kiitoksia Harri Tuomikoski ja onnea huomiseen koitokseen. Kiitoksia.